Juu, mennes tosiaan sormet paleltuu, kun noit saatanan viilejä kannoin toisessa kädessä ja kameraa toisessa, niin ei sit oikein mitään tullut. Pistetään tänne jääkaappi, kun tämän piirveluvelle tätä sanoko, että ei sulla jääkaappi oli auki. Totta kai, että se on auki, kun mä otin sen pakastimen pois käytöstä, tämän sulatin. Se oli niin helvetin jäästä, se on vähän huono tiivistä. Tää täytyisi korjata. Eikä niitä ihan viitti kiinni laittaa sinne. Tulee sellainen ummehtunut haju muuten. Sen takia ne on auki. Tossa on hyvä jääkaappi. Onko se, jos mä saan tämän kameran, näkisin täältä samaa. Pitäis tuohon, mutta ei mitään. Tässä pitäisi olla näyttö joka suuntaan. Sillä on pieni näyttö täällä eessäkin, et näkis mitä laitetaan. No aivan jääkalikoinen. Nää sulaa pikkuhiljaa täällä sitten. Täällä on kaikkea hyvää. Kilinkalikko on kauhea kolina. Siellä on pekoniruukkua. Kinkkupekoniruukkua. Lasagnee. Kinkkupekoniruukku. Viilehelmin laatumakkaraa. Eikä nää oikeastaan muuta järkevää olekaan, paitsi tällainen kippatourista. No, aika köyhäksi on mennyt. Oi voi. Hyi. Oi voi sentä. Äsken söin kanaa, että siinä on roipeet jäljellä. Ostin muuten tänään sipuleita. Niin pääsee tekemään taas jauhelikastikkeita, kun niitähän tuli silloin niin perkeleesti silloin kerran. Ja täällä on pimeetä. Kun mä en paljon viitti valoja pitää. Yleensäkään. Päällä. Enkä yhtä aikaa noita. Tossakin on mulla sellainen kamera, mihin pitäisi saada satana. Muistikorttia. Laturi. Laturi mä voin löytää kierrätykset, kun pääsit käymään sen 4,3 volttia. Täällä voisi joku jotain tehdä. Siis musta tuntuu, että tällä ei uuskaan enää maksa saatana paljon mitään. Varmaan jotain 50, että tuskin kannattaa ruveta hommaamaan mitään laturia. Täällä jos laturin saa hommattua, niin koska tää lakku on ja toimii muuten. Muistikortti pitää hommata, mutta niinhän se yleensä on. Eikä uusikaan kameroissa, en mun käsittääkseni niissä muistikorttia ole. Täällä ei ole tapahtunut mitään. Mä etsin mopoja on akkuja latauksessa ollut. Tuolla on meidän laturi seinässä. Puhelimen laturi. Tai joku muu, mistä mä tein sen. Täällä on tämän paperit. Tääkin on saatana vieläkin rekisterissä, vaikka oli heti lähes ajamaan. Mutta eihän minä tässä Helvetin sohjoon lähde vittu laskettelemaan millään. Lunta on melkoisesti, sanoisin. Aurat tossa käy pyörimässä. Vähän väliin, no yöllä tulee kolaamaan tämän pihan tässä näin, ja tuon meidän alapihan. Ei näy nytkään sitten yhtä mopoautoa, mikä tuossa meni aina sellainen punainen. Meni aika perkeleen lujaa loppujen lopuksi. Onko joku vielä baarissa? Toi muuten, mä tiedän kenen auto on, mutta mä yhtis sanoa. Se on näköjään vielä. Ei baarikö kai enää auki. Joo, tässä on ollut sellaista vähän. Olin reissussa yli viikon ja silleen, että oli kaiken maailman hiljaisuutta.
Tuonne ulos nyt ei kyllä enää mitään. Ei, se heijastaa vaan takaisin. Tuo mun vajan katolla on aika helvetisti lunta. Vittu näin heikko polvinen sinne millään päässyt. Ottais sen lumen pois sieltä, ettei se vaan rämähä ja romaha kasaan. Ei se siitä miksikään ajoo. Mutta eipä mulla oikein muuta ollut. Tietysti mä voin näyttää tän jutun tähän samaan videoon. Tai oikeastaan näistä vois kyllä tehdä oman videon. Mistä sitä oikein näkyy tää värissä? Näin, tällaiset villasukat. Hienot. On tästä punaista raitaa makeeta. Ja tää on sellaiselta henkilöltä, tai henkilön, kun viittin näyttää sen nimeä. Tai ei kun saa mä sen nimen varmaan sanoa. Vittu kun tässä on huono nimi. Vittu missähän se kirjekuori on. Mut kuitenkin, kiitos sulle, kuka lähetit nää sukat. Koska sen mummo oli kutonut nämä. Kun mun videossa näkyy, että mulla on vähän kehdon näköiset sukat. Tästä pienessä lappussa lukee, että sulla näytti olevan sukat sen verran kuluneet, että mummo teki sulle ihan uudet. Toivoo Emil Simon Aho Rovaniemeltä. Tehä vaan lisää videoita. Tehään. Pikkuhiljaa sitten kevät tulee. Kiitos kauheasti noista sukista. Nämä on vittu, nämä on makeen näköiset ja varmasti lämpöiset. Ja vielä niitä jalkaa tarvinnut laittaa, kun en mua oikein ulkonakaan käynyt. Eikä nämä sovi mun lenkkareitten kanssa. Tai siis näin. Sitten kun mä laitan noin jalkaa, niin lenkkareet ei sovi siis mukaan. Joo. Lopetellaan näihin kuviin. Katellaan taas, jos saisi joskus lisää jotain tehtyä. Mut nyt se on moro.